Minun nimeni on Petri Konttinen ja ammattini on vartija Palmella. Olen päätynyt tälle alalle, koska piti etsiä mielekäs ammatti, jossa olen mielessäni pääsen toteuttamaan asiakaspalvelua, joten kouluttaudun vartijan alalle juuri sen takia. Oma koulutus kesti noin reilu 3 kuukautta ja koulutus on pitänyt sisältää ihan peruskouluaineita sekä sitten on ollut voimankäyttökoulutusta ja sitten on ensiapukoulutusta ja vartijan alan tutkintoon liittyviä osioita. Itse olen tehnyt ja ollut ammatteja tähän saakka noin 10 kappaletta, eli olen nähnyt erilaisia aloja laidasta ja sitä kautta opiskellut asiakaspalvelua ja sitä kautta ammentanut tähän koulutukseen ja tähän ammattiin. Minun koulussa jäi kavereita, sai tosi paljon uusia ystäviä ja sitten jäi heidän elämäntarinoissa saanut inspiraatiota omaa elämääni. Työpäiväni itselläni on 7-2 ja työkaverilla on sitten 2-9. Päiväkuvaani kuuluu postijakelu, asiakasneuvontaa ja sähköpostiin vastaaminen ja pitää ylläpitoa. Työssäni haastavinta on hankalat asiakkaat ja poistaa heidät kohteessa ja muun porukan turvalliseksi. Tietenkin on semmoisia päiviä, että on hiljaista, mutta voi olla, että pitää koko ajan varautua siihen, että tapahtuu jotain ikävää, mutta tietenkin tämmöinen rauhallinen päivä on kaikista paras. Työssäni on ollut parasta asiakaspalvelu ja kohdata erilaisia henkilöitä ja palvella heitä parhaani mukaan. Mieleenpainuvin hetkini on ollut palvella asiakasta ja saada hänet iloiseksi ja saada kiitosta siitä jälkikäteen. Olen ollut noin vuoden alalla ja olen viihtynyt ja toivottavasti voin olla eläkepäivään saakka töissä.